Tervetuloa Pommijätkien pariin. Morjesta. Moro. Tänään kuulkaas saadaan semmoista oikein kermaa kakun päälle, nimittäin tässä takana on tämmönen vanha neuvostoliittolainen Chill-kuorma-auto, jonka alle tullaan laittamaan 10 kilon TNT-telamiina. Tää on mulle erityisen herkkä hetki. Mulle on puolustusvoimat aikanaan uskonut tämmöisen aarteen 8 kuukaudeksi kuitille. Oikeesti? Joo. Oliko se 2 kuukauden jälkeen yhtä hyvässä kunnossa kuin tää meidän? No tämmönen, vähän vähemmän puuttuu osia konehuoneesta, mutta muuten aika samanlainen. Mä oon aina miettinyt, että minkälainen tämmönen on ajaa tämmönen Chill. No siis ihan ok. Aika kova meteli ja helvetin hidas, mutta kyllä se niinku eteenpäin menee vähän maastossa kuin maastossa. Tervetuloa rakkaat katsojat Pommijätkien 4. tuotantokauden 7. jakson pariin. Aiheena meillä olisikin tällä kertaa suomalainen telamiina. Telamiina eli TM6577 on vuonna 1965 suunniteltu painevaikutteinen panssarimiina, joka on käytössä vain Suomen puolustusvoimilla. Se on väriltään vihreä ja sisältää painokytkimen lisäksi 10 kiloa valettua TNT:tä. TM6577 on erittäin halpa ja yksinkertainen, jonka ansiosta niitä voidaan valmistaa nopeasti ja suuria määriä. Yksinkertaisuutensa ansiosta se säilyttää toimintavarmuuden Suomen maastossa niin kauan kuin tarve vaatii. Avoauto. Tämä päivä on taas semmonen yksi Pommijätkien hauskimmista päivistä. Nimittäin päästään käyttämään iso määrä räjähdettä ja tämä räjähdevaikutus päästään suoraan ohjaamaan ja vaikuttamaan tämmöiseen Chill-kuorma-autoon. Eli miinatyyppi on tänään tämmönen yksittäiskappale kotimaisesta telamiinasta eli tellusta. Tässä on muovikuori. Armeijan versiossa lasikuitukuori, mutta ei ollut ruvettu nyt kuiduttaan tätä. Sisälle mahtuu 10 kiloa TNT:tä. Tänään käytetään TNT:n sijasta nopeata dynamiittia, millä on aika lailla täsmälleen sama vaikutus. Otetaan Henkan kanssa tämmönen pieni noppakilpailu, että kumpi heittää isomman silmälukun, niin voittaa. Nyt on aika paha. Ei! Apulannan vanhat keikkanopat. Nämä oli vielä moottorin kanssa ennen roikkumassa katosta ja ne pyörii ympäri siellä hallin katossa. Sitten nämä päätyi yhdelle tämmöiselle lahtelaiselle teknikolle ja näin ne siellä toimistolla sanoin, että makso mitä makso. Mä otan matkaa noin. Telamiinahan tarkoitus on rajoittaa tai estää vihollisen liikkumista jollekin alueelle, eli tehdään semmonen varamiinote, semmonen alue missä on useita miinoja. Estetään sitä kautta, että siihen kärkivaunu kolahtaa, niin tulee niin sanottu mottipotti. Kyllä se on kumminkin semmonen, mitä on varusmiehenä ja näin päin pois kaivettu tonne maahan aika monta kertaa. Semmoista äksiisiä, eli toistoja oksennukseen saakka. Ha! Tuli aika järjettävän hyvin. Pikkusen käsin lokarin kurttuun, mutta annetaan se anteeksi tästä muuten onnistuneesta hinauksesta. Nyt kun tämä Chill-auto on tässä paikallaan, aika käynnistää disco, eli Suomen kuuluisin disco Chill. Tervetuloa diskoon!
Tässä vaiheessa muista laittaa videolle yläpeukut. Hälysin muuten tässä kohtaa, että tähän tulee kuoppa. Tulee, valtava kuoppa tuleekin. Täällä on pilettäjät valmiina. Ja nää vähän vaikuttaa semmoiset, saattaa olla vähän huumepileet, koska yhtään olutta tai viinapulloa ei ole näkynyt. Just nyt vanhat Chilin peräluukun käyttäjäni. Näytäpäs vähän. Joo, no sitä saisi nyt läimäyttää niinku sen tuuman verran sisään vielä. Eikö tää lava varmaan? No, lava kato kääntyy ulospäin. Tullaan, näin se homma etenee. Nyt se on siinä. Laat siihen loira päälle kasvaa. Joo, hyvä idea. Takapuolesta. Aika hyvin menikin toi. Joo. Ihan kuin ois ennenkin nosteltu Chilin perä. No, tästä tulee hyvän näköinen. Joo. Vittu on hyvä, täydellinen paikka rallille. Se on vähän niinku väsähtelyn vehistä. Se on kaikkea saa antanut. On nopeet tuohon englanniksi. Paljon. Niin tollain joo. Niin, että ottaa vaan niinku sille, että se niinku aukeaa vähän niinku tälleen. Joo. Ja nyt kun tätä laitetaan, niin huomaa, että kuinka paljon tätä tänne menee. Miettikää, kun tää on 1 2 kilon pötkö ja 5 tämmöistä pötköä pitäisi työntää tänne yhteen rasiaan. Niin on aikamoinen jytky. Tää on ihan urheilullinen määrä. Joo. Älä lyö, ettei räjä! Tuo on se meemi, että se hakkaa tollaista semmoinen ydinräjä. Toi on vähän pullollaan, mutta se ei haittaa meitä. Ei kansi päälle vaan sieltä. Koetapas meneekö siinä alle se. Ennähän se menee, kato. Työllä ihan loppuun saakka. Ei vitsit! Morjesta! On ihan hullun näköinen. Harva katsoja edes ymmärtää, kuinka iso räjähdys tässä on tulossa. Ja mä luulen, että ainoastaan panostajat ja pioneerit vähän pystyy ymmärtämään, että minkälainen painevaikutus tulee 10 kilon dynamiittipamahduksesta. Minkälaisen murska tai tämmöisen tuhoarvion annat meille tai meidän Chilille? No mä sitä tuossa mietin, että tää vanne tulee lähteen erinomaisen hyvällä vauhdilla ylöspäin. Toi lava on aika höttöä. Kyllä tästä lavasta puuttuu puolet ainakin. Nyt kun miettii, niin eihän tää mätälauta, niin kyllä se tosta poistuu. Kyllä. Neuvostoliittolainen Chill-kuorma-auto miehistöineen oli valmistautunut henkisesti miinan räjäytykseen. Tiedossa oli, että telamiina tulisi vapauttamaan näiden rohkeiden ystäviemme jalkoihin yli 10 000 litraa palokaasuja, 23 400 kilometriä tunnissa. Joten toivotankin teille kaverit onnea matkaan. Sitten mentäs! Sitten mennään. Yes. GoProt käy, kamerat käy. Tää on historiallinen hetki. Kyllä, mulla on täällä valmius räjättää. Ja Mun puolesta olkaa hyvä. 3, 2, 1. Tuo miten tömähti. Mikä ropina kuuluu? Joo. Jotain isoa putos jonnekin. No kyllä varmaan. Kuunnelkaa. Edelleen ropisee. Vittu miten tää seinä tärähti. Hyvä, että oltiin täällä jemmassa.
Oh shit. Oi vitsi, tuo on vähän kääntänyt kylkeä toi meidän Chili. Tuolla on saakelin palasia ja Joo. puuta kenttä tässä täysin. Joo, ei ihan vitsi olla täällä, kun onhan koppiin. Joku saakelin taka-akseli on tossa, kato helvetti Joo. kulmalla. Hei, kattokaa mikä tuho täällä on käynyt. Joo. Mut ikkunat on ehjät. Siis millä järjellä, kun tonne meidän tuohon koppiin, mikä on 50 metrin päässä, iski toi paine ihan hullun kovaa. Ja siis se betoniseinä niin kun iski näin ja liikkuu. Kyllä. Ja mä katonkin, että täällä ei oo mitään ehjänä täällä. Paitsi vitsi Silin ikkunat. Ei yhtään halkeamaa tuulilaisissa eikä missä. Ei sitä tässä takaikkunassa. Ei. Ihan ei. Tämäkin rengas on niin käytännössä ehjä. Kyllä. Polttoainetankki on ehjä. Okei, sivuluukku aukesi, ihan ymmärrettävää. Mutta niin kun kaikki renkaat, paitsi tää yksi, on ehjänä. Elikkä se vannehan meni ihan paskaksi. Oh. Ja vannehan on jossain täällä. Yllättävänkin hyvin tämmönen kestää sen iskun. Joo, siis eihän tää niinku mitenkään, että jos joku niinku näkee vaivaa, että paskotaan chiliä täällä. Niin. Niin hei, tervetuloa, Henkka kyllä myytän tästä. Ei siihen tarvitse korjata kuin tää näin. Joo. Et siis tosi pienellä laitolla niin takaisin ajoon. Joo, eli nyt kun tilaat taas se pommijätkien lippalaki sieltä pommishopista, niin nyt sitten että saat tämmösen vähän laittua chilin kaupan päälle. Joo, mutta pihaa. tuut itse hakemaan kyllä pois sen. Joo, vaimo on tyytyväinen, kun tän laittaa sen kukkamaan päälle. Mut tosin, jos tää telamiina olisi ollut eturenkaan alla, niin kyllä siinä olisi koppi mennyt ihan Olis se, upea usko. joo, se koppi olisi kyllä hävinnyt, että et sä tavallaan, että jos sä tämmöisellä niinku miinaan ajat, niin kyllä se on niinku morot sulle. Että sanotaan, että sinänsä sit jos on ukkoja lavalla, niin siinä varmaan selviää hengissä. En tiedä miltä toi paine tuntuu, ei varmaan kovin hyvältä. Ei. Sen takia porukka noin panssarivaunullakin tuolla niinku korkean riskin paikoissa, ne matkustaa nimenomaan siinä panssarivaunun päällä. Et jos siellä telamiina lävähtää siellä alla, niin Ei ole sitten siellä heti pohjan vieressä. Niin, ei ole siinä pohjassa. Heittäkää sen kyytiin tommoset pilvet nyt vittu on. Hei. Räjähtävät kiitokset, kun katsoit Pommijätkien tämänkertaisen jakson. Ja nähdään taas ensi kerralla. And if you cry, I'll hold your head up.